Avauserä pelattu Kaukajärvellä, tilanne taululla 1-1 KV:n ja M-tiimin välillä. Jussi Kauppi ja My Coach, miltä ensimmäinen erä näytti tilastonikkarin silmi? No kyllä kotijoukkue peliä vie, mutta niin kuin noi maalit tuolla tulostaululla näyttää, niin ne on tasan. Eli varsinkin tuossa saatiin nyt YV:tä jauhaa, mutta edelleen kovat syötöt puuttuu siitä ja silloin ne on maalivahdin ihan liian helppo lukea. Pelillisesti homma on ihan hanskassa, nyt vaan pitää alkaa saada tehoja aikaiseksi. Jos käydään läpi eri pelin osa-alueet, niin aloitetaan puolustuspäästä, KV:n puolustuspäästä. Ketä siellä vahvoja ja mikä siellä oli vahvuutena? No se, jos vastustajalla on koko erän aikana 6 laukausta, niin se kertoo kaiken siitä, että missä päässä sitä peliä käytännössä pelattiin. Niin ne taisivat olla lähinnä tuolla erän ensimmäisellä puolikkaalla siinä 8 ensimmäisen minuutin aikana. Joo, siinä oli alkuun vähän huolimatonta pelaamista, mutta ei puolustuspäässä sen suurempaa hätää. Maali tietysti vähän ylipelaamisen piikkiin siinä tilanteessa, mutta hyökkäyspään pelaamisessa pikkasen liikaa kiirettä ja nyt unohdetaan se, että se pallo olisi nopeampi kuin toi pelaaja. Sitä pitäisi pistää liikenteeseen ja sitten tosiaan liian helposti luovutaan pallosta siellä hyökkäyspäässä. Tässä on mun vieressä nyt C1-poikien valmentaja Mika Savolainen ja Mika on täällä takki auki, koska eilen C1-pojat aloitti SM-sarjan voitolla, niin kysytäänpä Mikalta nyt voittavalta coachilta, että mitäs pitäisi nyt tehdä? No huolellisuutta ei ilman muuta lisää, niin kyllä se hyvä tulee. 2 erää pelattu ottelusta KV M-team ja odotetun tasaisissa lukemissa mennään 4-4 on 2 erän saldo. Jussi Kauppi ja My Coach -analyysijärjestelmä. Siinä oli tasainen alkuerä, sitten 1,5 minuuttia ihan mustaa hetkeä KV:ltä ja sitten mentiin taas tasaisissa merkeissä. Mikä tuon mustan hetken aiheutti, mikä ihme? No joo, siellä nyt omassa päässä tehdään järkyttävä määrä virheitä ja kaksinkamppailu pelaaminen ja sitten niin kuin pallo ja haltuunotot on ne, jossa on niin kuin paljon petrattavaa. Ja itse asiassa se toisen erän alkuhan oli ihan kontrollissa, mutta sitten peli hajosi ihan totaalisesti sitten niihin muutamaan vastaiskuun, jotka riparista sitten vastustaja sai aikaiseksi. Onko tämä odotustasi mukainen tämä 4-4? Odotetko tällaista tasaista peliä? No en oikeastaan niin kuin ajatellut etukäteen sen suunnan, että minkälainen peli tästä edes tulisi. Oletettavahan on sellainen, että kun M-team on eilen pelannut, niin olisi ollut oletettavaa, että ensimmäisessä erässä he olisi ollut niin kuin terävästi alusta lähtien pelissä, ja niin ehkä ihan alussa olikin, ja nyt sitten niin kuin oletettavaa olisi, että tämä kääntyisi juuri niin päin, että sitten näkyisi se, kumpi on saanut huilata. No se toinen erä ja oman pään puolustaminen oli kyllä niin kuin yksinkertaisesti surkeeta. Totta kai siinä on, peli on aina vastustajaa vastaan ja vastustaja pystyi nostamaan tasoa ja meidän pelaaminen taas sitten heikkeni. No hyökkäyspäässä saatiin ihan riittävästi tapahtumia, että kyllä nyt jos yhdessä erässä 3 maalia tekee, niin kyllä se pitäisi aina otteluiden voittamiseen riittää, mutta sitten se ei ole hyvä malli, jos myös 3 soi omissa. Joko tilastot näyttävät niitä parhaiten onnistuneita pelaajia 2 erän jälkeen? Joo, kyllä tuolla puolustuspäässä Mia Wallenius ja Taija Jaakkola on pelannut hyvää peliä ja totta kai niin kuin maalien muodossa tehokasta peliä myös Elisa Männistöltä. Ottelu pulkassa KV voitti 5-4. Hyvin nafti luku. Oliko voitto ansaittu, Jussi Kauppi ja My Coach -tilastointijärjestelmä? Parempi joukkue voitti tänään, mutta teki asiat itselleen
aivan turhan vaikeaksi. Toi kolmas erä pelillisesti ihan kontrollissa, mutta sitten tehoja vielä olisi pitänyt niitata, vaan pystyä niittaamaan vielä peli selkeämmin. No, jos lähdetään liikkeelle puolustuksesta. Kokonaisuutena niin tosiaan ehkä tässä pelissä on niinku se, mitä valmennus saa miettiä sitten pelin jälkeen, että miksi ensimmäisen erän jälkeen ja toisen erän siinä alun jälkeen, niin miksi ottelusta katosi niinku se ajatus ja minkä takia ennen kaikkea alettiin häviämään kaksinkamppailuja ja menettämään palloja, että pallot nyt tänään poltteli oikein lavassa. Se tekee sitten sen, että sitten niitä virheitä alkaa omassa päässäkin tulee, kun palloja menetetään liian helposti keskialueella tai hyökkäyspäässä. Ja sitten se hyökkäyspää. Maaleja olisi pitänyt tehdä tuollaiset 8 kappaletta, että se oli niin kuin se, muut voi ottaa Elisasta mallia, että niin niitä maaleja tehdään. Tripla tänään, kova suoritus, liigadebyytistä kuitenkin kysymys. No joo, siis Elisaa, niin kuin taisin jo ensimmäisessäkin kotiottelussa mainita, niin kannattaa seurata juuri sen takia, että hänessä yhdistyy kaksi erittäin hyvää pelaaja-ominaisuutta. Toinen on se, että hän on koko ajan päkiöillään ja todella sähäkkä liikkeissään. Ja sitten toinen se, mistä tänään nähtiin niin kuin parhaita puolia, eli hänellä on ensimmäinen ajatus tehdä maali. Ja maalit syntyy sillä, kun haluaa tehdä maalin. Ja se maali todellakin kiinnostaa ja siitä tänään komea palkinto. M-tiimin maalivahtipeli, sitä nostettiin ennen kautta ennakkoarvioissa, joissakin arvioissa koviin sfääreihin, 18 torjuntaa. Mikä osuus sillä oli tänään? Osaatko sanoa? Se ei my coachiin tallennu, mutta minkälainen fiilis jäi? Kyllä se tallentui, mutta enemmän kyse oli siitä, että nyt puuttu oveluus. Kyllä KV:n ylivoimapeli oli hyvä esimerkki siitä, että ei riitä se, että annetaan yksi poikittaissyöttö, vaan nimenomaan se on niin helppo lukea, että kääntäisin tämän kyllä niin päin, että oveluus puuttui ja silloin tehdään vastustajan maalivahdin työ helpoksi. Ja sitten se päivän onnistujien kärki KV-laisista, mitä tilastot kertovat? No kyllä, täällä oli asiantuntija Raati jälleen präniköitä jakamassa, eli kyllä Elisa Männistö oli ihan ykkösonnistuja ja Mia Wallenius samoin. Ja sitten sen jälkeen tosiaan kyllä pakkipuolelta niin Taija Jaakkola ja Julia Lintula koko ajan parempaan päin mennään ja nyt oli jo hyvää peliesitystä. Kiitos Jussi Kauppi ja MyCoach-analyyseistä ja ensi lauantaina jälleen aika palata asiaan, kun tänne Kaukojärvelle saapuu vastustajaksi O2 Jyväskylä kello 14.45.